nopea 18 Tapiola Golfissa. 3 vartin päästä alkaa oppitunti, kun keretään ihan hyvin pelaamaan. Pari lämmittelyvetoa ja sitten mennään. Ehkä me mennään yhdellä lämmittelyvedellä. Saa riittää. Se lähti korkealle tuo ensimmäinen drive, mutta väylällä 169 jäi lipulle. Luulen, että se on rautakutoinen tänään. Pallokriinillä. Siitä tulee 2 tutilla pirtti. Tapiola Golfin kakkosväylä. 140 lipulle tänään. Niin on rauta 8 mulle. Oli ihan lippuun kohti menossa, jäi vähän lyhyeksi loppuun. 2 minuutin paari. Kolmosväylä 296 metriä tiiltä tänään. On etupunkkeri, tai väyläpunkkeri yli pitäisi päästä kaivelemaan. Se olikin vähän parempi drive, jos se meni 250 kilomassa tuossa. Jäi 48 lipulle. Siitä päästiin 3 metrin rinkulaan pöydille. Nyt on 180 metriä vai 3. Rauta vitosella. Rauta vitosella tosiaan tämän tästä. Jää lapa auki osumassa. Osu hyvin. Inhailuttu. Paksus raffissa. Pinhai oli ehkä vähän liikaa tossa. Saatiin hyvä nosto lipulle ja up and downi.
Vitosväylä on par vitonen. Takatiiltä ei päästä punkkeri yli, mutta yritetään lyödä mahdollisimman lähellä sitä. Saattaa mennä suoraan siihen hiekkaan. Jäätiin bunkkeriin. Sieltä joutuu ottaa kyllä. Ihan välilyönnin tähän nyt. Lippa on niin korkea, et ei päästä lyömään greenille. Ja 143 lipulla, niin se on rauta 8. Pienen alamäkeen, mutta otetaan vähän voimaa. Ei tarvitse lyödä kovaa, sanotaan näin. Jäi vähän auki lapausessa. Okay. Se on ollut kyllä toisaalta teema tässä pari päivää pihallakin, että helposti jää pikkasen auki. Nyt tuli paari. Ekat 6 väylää, ekat 5 väylää 2 alle tuloksessa. Tässä olisi periaatteessa oikeesti, mä tykkään tän lyö raudalla, mutta nyt tänään, niin jos ei ole auttia, niin voidaan lyödä toi riderilla vaan mahdollisimman lähellä. Ehkä mun pitäisi pelata tolleen tää oikeestikin. – 29 metriä ja lähes. Siihen tuli ihan pinhaa ja pöydi numero 3. Seuraava par 4 360. Mahdollisimman pitkälle vaan avausta taas. Jäi vähän lapaa auki, mutta se on ihan ok ja vähän rahtun puolella. 126 lipulle. Raffi vaikuttaa 10 pinnaa, lisätään 135, pitäisi olla 9 rauta ihan ok tuohon nyt. Lippu on leikattu tuohon vasempaan reunaan tuon bunkerin taakse, niin mä yritän vähän tulla jopa niinku vasemmalta puolella. Näyttää aika hyvältä ilmassa ainakin. No, se oli just sen verran lyhyt, että se pomppaa viherrylle ja saadaan se 2 minuutin paari siellä. Tänään lähdetään suoraan greeniin vaan mahdollisimman pitkälle avaus hakemaan.
pallo, mutta sieltä pääsee hyvin nostamaan kyllä. Tästä suunnasta pääsee lipulle. Tai greenille. 57 jäi. Oli huono osuma tossa driverilla, ei mennyt kuin 2.30. Ei ollut ihan tarpeeksi rohkeita lähestyä. Varmaan vähän raffi vaikutti ehkä kans siihen mittaan. 2 minuutin paari. Mennään 9 väylä avaukseen, 380 pitkä väylä. Tästä saa hyvällä avauksella. Voisi saada pöydipaikan. Asia vähän auki lapa. Rappiin pallo. 177 raffista, se varmaan vähän rankaisee. 10 pinnaa lisää, niin se on lähemmäs 200 metrinen lyönti. Mä ton rauta 4 tuohon lyön. Toi rinne vähän todennäköisesti kallistaa sitä lyöntiä. Niin. Katsotaan. Siitä tuli hyvä lyönti. Pitää olla tyytyväinen, että ilman pitkäksi. Rautanelosella ilman 182 raffista. Etuisi 3 alle. Hypätään takaisille. 410 metrinen. Tarvitaan hyvä avaus. Edelleenkin lapa vähän auki. Mutta tällä välissä sitten ei hirveästi haittaa. Pitää ruveta vähän keskittymään takaisin puolella tiukemmilla väylillä siihen, että saadaan pysymään väylä. Sata 159 on lipulla, mutta se on takana ja mä en halua lyödä pitkäksi tässä, niin mä otan 7 ja niin paljon kun lähtee, että saadaan se tuohon lipulle asti maksimissaan. Siitä voisi tulla hyvä. Se oli erinomainen lyönti, vaikka itse sanokin. Sitten päästään hakemaan vähän 11 ja ehkä iikeliin. Saadaan hyvä avaus vaan tässä, niin päästään aika läheltä lyömään lähestymistä. Toki se on siitä avauksesta hyvin paljon kiinni. Lähden suoraan hakemaan tuossa bunkkereiden yli. Ja nyt pitää saada se lapa sieltä käytyä mukaan. Nyt ei ollut lapa kiinni kyllä. Ole hyvä. Ei ihan jaksanut tuon väylälle asti tuosta linjasta, mutta 271 yhteensä ja 146 jäljellä. 155 ehkä. Mutta alamäkeen. Otan 7. Ja nyt 3 metriä jos lyö, niin se on iikeli siinä.
Feidiä odotetaan. Saadaanko? No vähän pitkäksi se meni. Jos se nyt jäisi 20 metrin päähän grillillä, niin sitten tulee 2 putin birdie. Mut se meni fringille, eli mä pääsin lyömään sieltä chippiä. Nyt 3 metrin sisään tästä, niin se antaa sen kirkun sitten kyllä. Harmittavasti taisi jäädä just 10 senttiä lipusta tai siitä 3 metrin kulasta ja valitettavasti vain paarikortti. Näitä monesti käy. Lähdetään liian aikaisin tuulettelemaan pirkkuja ja iikeleitä. Pitäis vaan keskittyä olennaiseen ja löysin kerran. 3.12 par 4. Taas mahdollisimman pitkä avaus vaan. Lapa mukaan sieltä. Nyt osu vähän kantaa. Saa tulla alas jo tuota linjaa. Ihan ok paikka, huono lyönti, mutta 75 jää lipulle. Rahtissa eli sitten tulee vähän lisää siihen, pitää lisätä sen vajaa 10 metriä siihen, niin se on joku 84, 83. On täys 55 varmaan aika lähellä. Tai täys, mutta semmonen ajatus. Nyt jää pöydi paikalle siihen. Takaisin pöydin hanat avattua. Par 329. Se on mulla 9. Sen verran heikot loftit mun mailoissa, että pizzerillä pitäisi niin lyödä todella kovaa. Ja muutenkaan mä en tykkää lyödä niin kovaa. Näyttäisi aika hyvältä. Mut just se metrin verran liian vähäistä kuitenkin loppujen lopuksi. Olen tyytyväinen. Vähän otin liikaa pois. Meni ilmassa 122 vaan. 14 on periaatteessa päälle, että voisi lyödä millä tahansa, mutta mä nyt yritän laittaa feidin tonne. Harvemmin tulee feidiä löytyy driverilla, mutta otetaan nyt pienellä riskillä tässä pelissä. Niin saataisiin lähetettyä pallo tuolta hyvän isolle kierteelle. Kierrettä tuli vähän ehkä liikaakin, niin kuin näkee, mutta feidi tuli joka tapauksessa. Tuosta jää vaan ihan pirun pitkä matka greenille. 126 metriä, se on nyt siinä 9 ja pitsin välissä sit päällä, mutta lippu on takana, niin mä ehkä lyön pitserillä mieluummin kovaa siinä hiljaa. Arvatenkin, niin lyhyet jäi. Ois voinut olla vähän rohkeammin, että sillä ysillä just. Tai lyöt on pizzerinkin vielä kovempaa. Eihän toi mikään kova lyönti ollut missään nimessä. Taidon numero 15 on pitkä. 410 metrinen. Hyvä avaus. Tosi tärkeä. Saatiin lapa suoraksi sieltä. Hyvä lyönti. Sitten ei jäänyt paljon enää. 252 ilmassa ja 2
269 rullin kanssa. 140 lipulle. Se on 8. Edessä se lippu, niin tuohon voi lyödä vähän rohkea ja tulee mieluummin vaikka vähän takaisin. Vähän aukeaa liikaa, katsotaan. Jos nyt se valus tosta alas, niin se on hyvä, mutta se ei valu. Tälle välille mä otan mielellään paarikkö vastaan. Automaatti. Sitten on vielä pidempi, ehkä suhteessa vähän helpompi väylä. Ainakin itselle ollut, mutta pitkää drivea taas kaivataan. Jäi auki lapa, ei ollut hyvä. Ehkä osui vähän kantaakin, mutta jäi 250 vaan tuo avaus. Nyt jäi niin pitkä lähestyminen. 183. Taitaa olla pieni alamäki, että me voidaan ehkä ottaa kutosella. Tää on vähän rookutoinen tuonne, kun tuo rinne tuosta heittää lisää sitä. Ei ihan jaksa nyt. Tarvitaan vähän rinteistä apuja. No niitä saatiin, mutta saatiin riittävästi. Kyllä me grillille päästiin, mutta siinä olisi ollut se vitosen paikka. Siinä ja siinä. 2 viimeistä päivää edellä. Ollaan 5 alle. Se on näköjään nollahändärille antanut siis yhden lapsilisäväylän, mutta 4 alle kuin paarina. Tämä lähinnä haitossa. Sitten vaan vasemmalla ei saa lyödä. Kaikki muu on paino. Lippu oikealla. Vasemmalla tuolla niin mieluummin vaan vähän oikealle jopa vaikka raffissa. No, ja ajaa sieltä. Lähti vähän pohjasta. Ja nyt päästiin sinne vasemmalle puolelle, missä ei välttämättä haluttu olla. 53 lipulla. Riittävän kaukana ollaan ja takalippu, niin päästään kyllä tosta yli. Ai, spinni otti pois sen sieltä 3 metrin rikuvasta. Se oli ihan ok lyönti. Paari siihen ja viimeistä viedään. Vasemmalla ei saa lyödä. 360. Lähdetään rohkeasti raivia lyömään. Se osui kyllä kivasti, kunhan pysyy vaan kentän puolella. Yes. Saatiin hyvä avaus viimeiselle. Siitä ei jäänyt ihan hirveän pitkää matkaa meidän lähestymiseen. 282 totaali. 75 lipulle. Se on täys lopivetsi mulle. Spinnillä tulen takaisin sieltä, se on oletus. Puras vaan vähän liikaa. Se oli ilmassa ihan reilusti lippun yli, mutta spinnillä tuli 10 metriä takaisin.
se oli sellainen nopea kierros. 4 alle. Tuossa näkyy Bogey Free, etu 93 alle, taka 91 alle, 68. Sitten se on jostain keksinyt mulle nyt nollatasoituksella yhden hännärilyönnin, mutta sitähän se tekee välillä. Aikaa tähän ihan hirveästi mennyt, että mulla on tossa tosiaan varttia yli suurin piirtein taisi aloittaa ja nyt on tässä naapurilla 26 minuuttia näkyy. Kyllä se onnistuu aika nopeastikin. Ensi kertaa.